Miltäs täällä nyt näyttää maanantai-aamuna? Kun täällä on lunta tullu. Lämpötila on nyt tällä hetkellä tommonen 5 astetta lämmintä ja täällä on vähän kyllä tämmönen sateisen tuntunen ilma. Ja onkohan tää ihan ihan suojalunta. Joo, tää on tämmöstä märkää. Mikäs tossa on käynyt? Mikäs täällä on? Mikä on tehnyt tommosen kasan toho? Mistä toi on tullut? Ja niin, se on varmaan tuolta, se on pudonnut noista pensaista, toi lumi toho. Se kaikki tässä rupee nyt sulamaan, kun on tämmöstä. Täällä oikeesti, täällä sataa vähän vettä. Täällä on pieni vesisade ja nyt pitää ruveta tekemään lumitöitä. Sateella pitää tehdä lumitöitä ja totta kai täällä on aura käynyt ja tehnyt tämmösen tänne tien päähän taas. Tosta ei kyllä pääse läpi, nyt se on niin painavaa, raskasta lunta. Kyllä se täytyy jollain aukasta, mut onneksi tää ei oo tässä kovin paksusti. Olisiko semmonen varmaan alta 10 senttiä, ette ehkä. Ja olisiko 10 sentin paikkeilla. Joo, tommoset kasat on tuolta tullu. Mikä slokki se siellä kirkkuu? Vai varisko se oli? No, ei se mitään auta. Nyt täytyy ruveta sit tässä tekemään tätä pihaa. No rakit tuolla ikkunassa, ne menee ihan hulluksi taas. Siinä on nyt 3 niitä. Joo, otetaan tosta noi lumivehkeet ja ruvetaan vähän tässä lapioimaan. Onneksi ei ole nyt kylmä. Autokin on ihan sulatosset. Vettä. Nyt se on sitten taas tämmöisessä kunnossa, että tästä päästään läpi. Ja kyllä se oli raskasta, kun se on ihan täynnä vettä. Tuommoista suojalunta. Siitä olisi tullut hyviä lumiukkoja nyt. Ja tääkin on nyt tuolla auki. Mulla loppuu kohta paikka tässä, mihinkä mä pistän tätä lunta enää täällä. Mun takkikin on ihan märkä tässä, kun täällä sataa vettä. Et en tiedä, jos näkyy tossa missään, kuinka sataa aika hyvin, mut joo, kaikki on nyt märkää. Onneksi saatiin tää tehtyä ja siinä on pikkusen tossa auton päällä vielä täytyy harjata, mut muuten tuli hyvä. Joo, nyt saa sit sataa. Et pitäis muuttua kyllä lumeksi tässä myöhemmin iltapäivällä sit taas. Et taas on aamulla sit kivaa. Se ei ihan osunut se pahin osa sitä myrskyä tähän kaupunkiin. Et se meni vähän tosta pohjoisesta vissiin ohi. Ja päästiin niinku vähän helpommalla tällä kertaa. Mut nyt mun täytyisi kuitenkin vielä tässä laittaa uusia työkaluja tonne autoon. Kun mulla huomenna täytyy mennä sinne keittiöhommaan taas jatkaan sitä. Niin mä en tiedä mitä mä nyt tarviin sinne. Tarvii ainakin yksi noita pöytiä ottaa ja routeri ottaa mukaan. Pitää tehdä hyllyjä sinne vähän seinään ja tossa on noin siprakatkin mulla, ne menee mun omaan kylpyhuoneeseen, mutta nekin on vielä siinä ja no lattiakin on tuolla vielä odottaa. No, täällä on kyllä aika sotku, mut ei se mitään. Sit kun tulee vähän lämpimämpi ja keväämpi, niin sit siivotaan ja viedään kaikki tumpalle. Ylimääräinen tavara täältä. Joo, mun täytyy nyt sit oikein miettiä, mitä mun täytyy tässä ottaa mukaan. Laittaa ne autoon kaikki valmiiksi tässä. Sekin on nyt melkein sulatos. Lumitöitten päälle tarvitaan sit vähän energiaa ja otetaan klapsooda ja pari tämmöstä. Pari tuommoista, mitä noi on, mandariinin tapasia. Niissä saa just sopivasti energiaa vähän ja sit pitää miettiä, mitähän tästä tekisi tänään ruokaa. Mä en mitään meinaa mennä ainakaan hakeen enkä kauppaan, että tehdään mitä on tuo kaapissa. Joo, nyt nämä tästä naumariin ja pitää vaikka keittäis vielä kahvit.